Heipä hei vaan kaikki katsojat. Heippa Jonna. Moi. Me ollaan tulossa nyt seuraavaan plakueen. Ja näyttäisi olevan sammakkotarinaa nyt. Kovasti kuulostaa sammakolta. Kyllä nyt vaikuttaa, että sammakkorutto iski. Niin. Ensimmäisellä oli joku matojuttu ja nyt olisi sitten sammakko. Olisiko sulla setä jotain asiaa? Ei me päästy sedän luokse. Setä on siellä vasemmalla, kädestä näkyy hieman. No niin, mitäs sulla nyt olisi? Häntä hymyily. Ensimmäinen sammakko löytyi suusta ja... Aha! Aivan! Tuleeko mahdollisesti lisää ja suoraan suu... Oho! Ehkä sammakko tekee kiertokulkua tässä nyt sitten. Pitäisikö mun osata tuolta housusta kaivaa niitä? Näitä tulee varmaan miljoona. Tuleeko 4 vai? Päästä mä luulen, että se sama sammakko kiertää siinä. Nyt tämä hämmentää mua kovasti. Missä se on? Mitähän mun pitäisi nyt tästä ymmärtää? Mä veikkaan, että sä tarvit jonkun, mihin sä sieppaat sen sammakon. Joo, ennen kuin se menee pöksyihin. Okei. Katsotaanpa sitten. Mitäs sulla on asia? Tämähän oli se setä. No niin. Geralt, avaimen annat mulle. Elä nyt vaan meen nialasema. Tuleeko se pöksyistä kohta? Hän haluaa ruokaa. No niin. Pitää syöttää iso annos ruokaa siihen, että se paskuu avaimessa. Tulee pois sitten. Anna mulle ruokaa, se sanoo. No mennään katsomaan. Onpa muuten aika perseestä oleva setä. Tolleen niin, kun tietää, että sä tarvisit tuon avaimet, niin se nielasee, että tuoppas ruokaa poika ensin, niin kun saat tämän paskuun. Hän haluaa huilunko vai minkä? Kyllä. Sammakkoa ei saa tuolta. No niin. Tästä on mä oon vähän huolissani. Siskosta on tullut pikkusen kummallinen. Meillä on vähän erikoista siskottelua. Kyllä. Vähän pelottavaa suorastaan. Onko tuo suunta meille sitten? Ei, onko me käyty jo täällä? Katsotaan, mikä tilanne. Ei ole. Momma keittää siellä nyt sammakkosoppaa vai verisoppaa edelleen. Katsotaan. Keitäpä siellä soppaa. Mulla ei ole nyt antaa vielä sulle yhtään mitään. Puhu mulle. 4 kertaa sammakko, mutta mä en saanut ainuttakaan sammakkoa vielä kuule tuolta. No niin. Mihinkäs päin mä tästä nyt voi muuta kuin pois mennä? Siellä on tuommoinen rasia, johon tarvitsisi yllättäen avaimen. Kyllä. Sitten on kuppi. Sen minä sain ja saanko kynttilänkin? Kyllä. Ei sillä varmaan muuta ole mulle kerrottavaa. Hän haluaa sammakoita. Pitääköhän meidän myös tuohon padan alle tehdä nuotio, että saadaan? Niin. Kyllä. Mehän tarvitaan sitten puuverkkiä. Mm-hmm. Siitä me heti napataan ne talteen. No mitäs täällä kuuluu sitten? Katos tuonne, no niin. Tännehän laitetaan taas se kuutio, mulla ei sitä vielä oo. Mm-hmm. Siinä on vyö. Vyön näin tuossa ja sitten näin myös sen pöllön siellä ylhäällä. Oletan, että tässä on jonkunlainen tehtävä meille. Kyllä. Pitää vaan miettiä, että mitä. Kakkonen lähtee, tuostahan se lähtee liikkeelle. Nuan. Jolloin. Mun pitää varmaan toi viiva lätkästä. Kato, se Enlightened tuli nyt. Mm-hmm. Annappa mulle. Mitä sä annat? No sille tuli siskolle nyt fluitti. No niin. Vyöhän me otetaan. Hei, laitetaan isukin housuihin vyö, niin ei pääse sammakko sinne. Oikein hyvä idea. Mä ei se ollut isukki, mutta kuitenkin sille jäpäl. Joo, se oli se setä Geraltti. Tuo mua kiinnostaa tuolla, kun toi... Eihän sinne pääsekään. Jos tuota klikkaa tuota pöllöä, niin menee heti tuonne. Okei. Ei se ollut setä, kun setä nielas se avaime. Kukas se sitten? Se soutumies. Sehän oli soutumies. Millä slaisilla mä taas pääsin sinne soutupaikalle peräättämällä? Seuraat polkua vaan aina takaisin. No siskolle nyt annetaan flute nytte. Ole hyvä. No niin. Anna mulle sammakko siitä sitten. Se laulaa. Voitko sä soittaa siskuakin?
Sun pitää varmaan niinku soittaa samat asiat. Soita yhden kerran tuota ja sitten yhden kerran huilua. Siitä tuli niin. Oranssi. Nyt kaksi kertaa. Jelemmeni. Miten sä sait äsken klikkaa oikeaa kättä? Tai siis tuota oikean puolimmäistä. Ja toisen kerran. Ja kaksi. Se palasi alkuun, kun teit väärin. En tajua. Kuuntele se, mitä se tekee ensin. Eli kaksi kertaa vasemmalla, kerran oikealla, sitten yhden kerran vasemmalla. Noin. Sitä tuli. Oikea vasen, oikea vasen, oikea oikea. Ei. Mitä? Oikea vasen. Ja kaksi kertaa oikea oikea. Mitä nyt? Oikea oikea. En ymmärtänyt. Kumpi on kui ja kumpi on kräk? Oikea, vasen, oikea, oikea. Noin. Ja ota taas. Vasen, oikea, vasen, oikea. Millä lailla sä ymmärrät? Mä seuraan tuota, miten toi sammakko tekee. Mutta kun, no niin. Sammakko olemme saaneet. Ensimmäinen sammakko. Kyllä. Oletko sinä tyytyväinen, tyttö, kun sulla on flute? Kyllä. Mennäänkö me nyt, missä se oli se housukaveri? Se oli ihan rannassa. Se on ihan rannassa. Juuri toinen suunta. Millä lailla sinne päästään? Seuraat polkua. Niin, mutta kumpaa suuntaan? Kato, siinähän on lähde. Näin. Siinähän on joku vesiasia. Otanko mä vatiin vettä siitä? Mikä tämä on? Siinä on sammakon kutua. Aha, sun tämä on taas, että pitää oikea järjestys olla. Niin. No. Väärin. Tuo klikkaa lähtee. Siitä samasta. Ei, tämä eikä, lähtee. Okay. Joo, älä lähdetä sitä ensin. Kun ensin täältä niinku, mitä sä oot lähdettänyt siinä, niin sen vasemmalla puolella. Mistä sä tiedät? Ai, ollut. Onko se sitten kuinka monta kappaletta? Kolme. Nuo on samanlaiset keskenään, nuo on samanlaiset. Parit! Joo, ota parit nyt taas. Ai jaa, tää on pari juttua. Tämä oli pari juttu. Tuutko no sinä niin. Minulle? Nyt sä oot vihreä sammakko. Kumpaan suuntaan mä menen sinne rantaan? Taaksepäin. No kumpi on vasen vai alapäini on taakse? Alaspäin on aina taakse. Aha. Ja nyt ei semmoista ole. Joten mennään polkua eteenpäin sinne vasemmalle. No niin, heippa. Geralt setä. Sulle laitetaan housuun. Ei, kun se haluaa ruokaa. Soutumies haluaa housut. Voi että. Eli tälle pitää nyt teetä tästä sammakkosoppaa. Vielä mennään taaksepäin. Sinä kuule jätkä, joka syöt niitä sammakoita. Sulle pannaan vyö. Ota vyö. Epävalitti vyön. No niin, nyt ala. Kerätään sammakoita. Voi voi. Pitääkö mulla laittaa jokin vatiin niitä? Se tipahti siihen sulle vielä. Tuleeko lisää? Ei, se on se yksi sama sammakko. Aha, my favorite black. Veit multa sellaisen. Onko se on muuta asia? Ei. Hyvä. Ei. Kiitos. Sain sieltä sammakon. Vielä yksi. Mitä tällä puolella oli? Siinähän se sitten, sehän on siinä odottelemassa. Jaaha. Aivan.
Katsotaas näitä liikkeitä nyt. Hyppään sinne, hyppään tonne. Hyvä. Mikä tää idea on? Sun pitää saada poistettua kaikki lehdet ennen kuin meet kivelle. Mikäs tässä on niinku... Se poistuu, jos sä hyppäät sen päälle. Ja sä pystyt varmaan maksimissaan tietyn hyppäämään. Tänne se ei hyppää, se on vaan etusuun... Miten suunta sulla on? Kato, se ei hyppää tonne. Nyt sun pitäisi kääntyä. Ei se tykännyt tästä. Ei niin. Onko se sillä lailla, että miten toi kolo on tuossa lehdessä, että mihin päin se siitä hyppää? Ei se voi olla. Kun tuonne ylälle ei ota, eikä koko yläriviä ei ota. Hyppääkö se tänne alaspäin? Ai se näyttää olisi... vaalean vihreälläkö minne pitäisi mennä vai? Varmaan, että mihin sä voit hypätä sillä hetkellä. Tulapas oikos... uudestaan siihen nyt. Tuota kato vihreää, se näyttää. Tuohon se on ainoastaan. Nyt jompi kumpi. Joo. En ymmärrä. Vasemmalle. Alas. Mutta se on vaan tämä vihreä väri vaan pitää katsoa. Joo, siinä on niinku ne vaihtoehdot. Sun pitää vaan löytää semmoinen reitti, että sä saat niinku hypittyä silleen, että kaikki tuhoutuu. Minä vaan valitsen noita, kun se näyttää vihreältä. Joo. Okei, sitten. Nyt oli liian ai, pitkä se matka. Oli liika pitkä, jaa. Taitaa pystyä maksimissaan hyppäämään semmoisen matkan, että yksi lehti olisi pois välistä. Ai, menee jo pieleen. Huonoksi taas tämä homma. Nyt se meni huonoksi. No hypätäs tänne nyt eka. Siitä sinne ihan vasemmalle. Ylös. Se oli väärin. Ai. Alas tuohon. Tämä pitää säästää tämä lähin juttu. Tohon. Kyllä. Tohon. Sinne nurkkaan. Joo, mutta pilalle jo. Ei. Sun ensin hypätä sinne nurkkaan. Tuo. Ehkä joo. Joo, ei sieltä pääsee vaan siihen. Nyt se on jo pilalla. Kuitenkin ajattelin, että tuo pitää hakea tuolta. Ja nyt mulla on vain tuo. Jos mä otan tuo kauemman nytte. Alas, vasemmalle. Siihen, noin. Hyvä. Nyt menee. Olemme selvinneet. Ai, sinä haluat vielä pelata. Kyllä. No sehän on sama, vaikka mä tässä napsuttelen. Ai. Huono tunnelma. No kuitenkin tuohon. Otetaanko tuosta tuo nyt? Tuo. Syödäänkö kaikki läheiset pois tästä? Saas nähdä. Hyppääkö sinä? Kyllä. Näin sitä mennään. Tää oli kiva. Hyvä. Sä sait sen. Onko mulla frokki? Montako sulla frokkia on mulla on? Sulla on 4 frokkia. Mennäänkö käymään nyt sitten? Oi kun tuli kylmät väreet oikein, kun sammakoita pitää leikkiä. No niin, mennäs. Ja sä halusit ruokaa. Mulla ei ole vielä sulle ruokaa. Joo, pitää ei. Ensin mennä sinne mommalaan. Tuonhan mä oon leikkinyt jo. Mennään mummun luokse keittämään soppaa. Mummu haluaa. Ole hyvä. No niin. Hyvä.
tervetuloa sekaan sikiötä. Oliko toisella noin, ole hyvä. Noin. Vispaa, mummo, vispaa. Ai, pieni tulta. Virhe. Ei se vispaa, kun pannaan ensin tulta. Noin. Nyt mummu lähtee viskaamaan. Porisee kuule. Kovin kuplii. Voisiko sitä vispata? Yritä ainakin. Aika harvakseltaan mummu vispaa. Saakohan sitä otettua jo siitä? Onkohan siellä sattumia? Kuule mummu, mulla olisi kauha. Eiku tämä frogsuuppi. Kato, mähän sain frogsuuppi. Tää sait. No niin, kiitti mummu. Mutta tätä mä en ole vielä saanut auki. Mun pitää vielä koska sun pitää viedä se ruoka sille sedälle, että se paskoo se avaimen. Aivan. Niinhän se olikin. Niinhän se olikin, että sillä oli sellainen käärylle tulossa. No kuule, nyt tois roksuupit, oletko hyvä? Noin pitääkin tarjoilla. Melko äkäset oli. Hän haluaa lisää. Ethän oo tarkoittanut. Eihän oksentaa. Ai. Ei ollut hyvää frogsuppia. Ei. No mitäs nyt? Nyt sua se avain. Minä lähden nyt sun luota pois. Minä en enää viiti kahtoa. Taas, että mihin päin. Kyllä on niin vaikea tämä, kun ei tiedä. Noniin, mummu. Ei mummulle mitään, kun mennään aukaisemaan laatikko. Musta kuutio. Kappas kummaa. Tämä tuli tämä kuva nyt sitten. Jaakob, my first born. Moi että. Ja suruvirsi. Noniin. Nyt mulla ei ole ihan muistukuvaa, että missäs tuostako mä vien. Oliko meillä kyllä sellainen paikka viiä kupeen? Kyllä. Onko se täällä? Tännehän me kupe viedään. Pannaan sinne surukupe. No niin. Ja sinne se menee. Noin. Hei kupe. Sammakko kupe on nyt pelattu. Jokohan tämä loppuu. Kato, siinä on juokseva täti. Näyttäisi mun mielestä semmoiselta munkkimiekkosen. Niin näyttääkin, kyllä. Mitäs nyt sitten? Eikö tämä loppunutkaan? Minä luulin, että tämä olisi tähän. Katsotaanpa sinne. Se teki saman jutskan. Oota siihen, että se piirtää sen neljä. Sinun pitää klikata sitä neljötä sitten, kun se tulee. No niin, iske salamat siitä. Sata salamaa iskee tulta. Miksei? No niin, nyt se. Ja sitten mä nappaan sen tuosta. The third plague. Alkamassa sitten seuraava. Nyt olisi meidän vuoro lopetella. No niin. Kiitoksia kaikille katsojille ja kiitos Jonnalle. Heipä hei. Hei.